Moi, mä oon Siiri ja koska mä asun täällä Los Angelesissa ja oon niinku movie star, niin mä ajattelin näyttää teille tällä kertaa, että miten voi niinku tehdä semmosen red carpet niinku lookin, eli niinku punaiselle matolle sopivan lookin, koska niinku näissähän mä oon ihan asiantuntija. Ja tää look niinku se on niinku ihan niinku sellainen niinku inspiroituma niinku sellaisista oikeista. Oon niinku kattonut, että minkälaisia meikkejä ihmisillä on ja sit mä näin niinku tosi hienon meikin, niin sit mä niinku teen sellaisen. Ja ensin niinku pistetään tätä meikkivoidetta. Ja tähän on niinku ensimmäinen askel aina, eli first thing first. Noin, tosi upea. Tässä on niinku mä oon yhdistänyt kaksi niinku punaisella matolla nähtyä luukia ihan yhdeksi luukiksi. Et nyt tää on niinku semmonen super combination. Ja ekaks voidaan niinku aloittaa rajaamalla silmät. Eli niinku tehdään tällainen musta niinku rajaus. Tää on tosi upea. Ja sit tässä on niinku sellaisena fokuksena on niinku huulet. Ja huulista tehdään tosi isot ja mahtavat. Ei niinku sellaista niinku klassista huulten muotoa, vaan tässä on niinku sellainen niinku kulmikas muoto. Ja nää kulmat tuo vähän niinku sellaista niinku etsiä tähän lookiin. Ja ihan rohkeasti niinku vaan. Jos sä oot joku nössö, niin sitten niinku kannata don't butter. Jos sä oot tosi rohkea ja uskallat niinku try things, niin sit sä voit niinku tehdä tällasen. Ja sitten tässä vois niinku seuraavaksi ottaa sellasen paperipussin, mutta koska mä oon niinku moderni, niin sit mä otan niinku muovipustin. Ja sit niinku mä näin sillä punaisella matolla, sillä oli niinku viesti siinä pussissa. Ja nyt mä niinku kirjoitan niinku siitä sellasen muunnelman, mikä sopii mulle. Mut tähän niinku voi kirjoittaa sit ihan mitä tahansa niinku. Okei, ja sit niinku koska toi on niinku muovipusti, niin sit sä tarvit kans tän pillin. Eli pistät niinku pillin suuhun. Ja sit niinku pistetään pussi päähän. Ja nyt tän niinku tän pillin kautta voi hengittää tosi hyvin. Ja sit sä voit niinku ulkona, sä voit pitää tätä pussia. Ja kaikki näkee sun hienon viestin. Ja sit sä voit niinku sisällä, sä voit ottaa sen pois. Tässä on niinku, sit tässä on niinku kaksi luukkia yhdessä ja sit sä niinku saat paljon huomioon, kun sulla on kaksi eri luukkia. Tää on niinku tosi upea, että kannattaa niinku kokeilla, jos te meet niinku punaiselle matolle. Mutta en mä tiedä, onko siellä Suomessa niinku punaisia mattoja, koska se on niin köyhä maa, ehkä siellä ei ole varaa ostaa punaisia mattoja. Ei ne ainakaan kauhean pitkiä varmaan ne punaiset matot oo. Et ehkä ne on niinku jotain punaisia kynnysmattoja, mitä siellä Suomessa on. Et täällä on niinku ihan kunnollisia Amerikassa on. Siis täällä Amerikassa, missä mä asun. Mä asun niinku Los Angelesissa oikeesti. Okei, eli nähdään sitten niinku seuraavalla kerralla. Moikka!